chapter 1, Ruut kirjan ensimmäinen luku. And now we come down to verse 18. Tulemme jakeeseen 18. When Naomi saw that Ruth was steadfastly minded to go with her, kun Naomi näki, että Ruut oli lujasti päättänyt seurata häntä, she left speaking with her. Ei hän enää puhunut siitä hänen kanssaan. There's a very good principle in this verse. Tässä jakeessa on oikein hyvä periaate. And it applies to our relationship with the Lord just the same. Ja se soveltuu aivan samalla tavalla meidän Herraa, suhteeseemme Herraan. Some of you may have wondered why it is. Jotkut ehkä olette ihmetelleet, miksi näin on. That every time there's a message from anybody about surrender. Että aina kun tulee sanoma keneltä tahansa, joka sanoma koskee antautumista. Or about committing ourselves to the will of God. Tai on kysymys siitä, että me luovutamme itsemme Jumalan tahtoon. That you get an uncomfortable feeling. Tulee epämukava tunne. You feel under conviction. Ihminen tuntee olevansa aivan kuin synnin tunnossa. So strong it might even feel like condemnation. Niin voimakkaasti, että tuntee olevansa jopa tuomittu. And you wonder why this is so. Ja usein joutuu ihmettelemään, miksi näin on. Now, why is it so? Miksi on? I know people that have felt this for years. Tiedän ihmisiä, jotka ovat tunteneet näin vuosikausia. They're quite happy to roam around the Bible. Hyvin onnellisina ajelehtivat eri puolilla Raamattua. But if this subject comes up, mutta jos tämä aihe nousee esiin, surrendering the will, tahdon luovuttaminen, committing ourselves to lordship, se, että antaudumme hänen herrautensa alle, either directly to the Lord, joko suoraan Herralle, or to authority he's raised up in the church, tai sitten sille arvovallalle, jonka hän on seurakuntaan asettanut, there's discomfort. Tulee tällainen epämukava olo. It can even develop into anger. Se voi jopa kehittyä vihaksi. Well, you know why it is? Tiedätkö, miksi näin? Because God's talking to you about it, that's why. Koska Jumala puhuu sinulle siitä. And you'll notice here with Ruth. Ja havaitse tässä Ruutin kohdalla. As soon as she committed herself like this. Niin pian kuin hän tällä tavalla luovuttautui. Not another word from Naomi. Naomi ei enää puhu mitään. The strange thing was this. Outo asia on tämä. Naomi was not saying. Naomi ei sanonut. Now please follow me, my dear. Seuraa minua toki rakkaani. I hope you won't leave me. Toivon, että et jätä minua. You know, that's what many mothers would do these days. Näin monet äidit tekisivät nykyään. In fact, some mothers have destroyed the lives of their children with that. Tosiasiassa jotkut äidit ovat tuhonneet lastensa elämän tällä asenteella. I think it's a great shame whatever has happened. Minusta se on suuri vahinko, milloin näin on tapahtunut. Kyllä. But it's the reverse here. Mutta tässä päinvastoin. She's telling her, go away. Hän käskee, no Ruutin mennä pois. Go back to your people. Palaa kansasi luo. Clear off. Antaa vetää. But this is exactly what God does, friend. Mutta juuri näin Jumala sanoo. And this is what makes the struggle a little bit difficult. Ja tämä tekee kamppailumme hiukan vaikeaksi. Are you sure you're talking about the right thing? Sanot, oletko ihan varma, että puhut nyt oikeasta asiasta? Kyllä. Not only from experience. Ei vain kokemuksesta. But let me take you to two other cases in the scriptures. Mutta sallin ottaa kaksi muuta tapausta Raamatusta. You remember what happened to Jacob? Muistat, mitä Jaakobille tapahtui? Jacob had lived down in his father-in-law's for 20 years. Jaakob oli asunut siellä enonsa luona 20 vuotta. God said to him, it's time to get back. Jumala sanoi, nyt on aika lähteä takaisin. He packed up everything and started back. Hän pakkasi kaiken ja lähti. And one thing you must say for Jacob. Yksi asia täytyy sanoa Jaakobin hyväksi. Though he was such a twisted character. Vaikka hän oli niin kierro tyyppi. At least he was obedient. Ainakin hän oli kuuliainen. When he was told to do something, he did it. Kun hänen käskettiin tehdä jotain, hän teki sen. Whether it was his mother or whether it was the Lord. Oliko kysymyksessä sitten äiti tai Herra. I think it's a pity he had such a weak father. Oli vahinko oikeastaan, että hänen isänsä oli niin heikko. You know, a family is never normal. Perhe ei tiedä, ole koskaan normaali. Unless the father is a man. Ellei isä ole todella mies. And the family longs for it. Ja perhe kaipaa sitä. The families don't resist strong fathers. Eivät perheet vastusta voimakkaita isiä. I haven't found it so. Minä en ole ainakaan kokenut sitä sellaisesti. Families long for strong fathers. Perhe kaipaa voimakasta isää. Because it's the discipline and strength of the father. Koska se on isän voima ja kuri. That gives protection to the children. Mikä antaa suojan ja turvan lapsille. And I think it's a tragedy when the mother has to do it. Ja on murhenäytelmä, jos äidin täytyy tämä toteuttaa. Because the father is so weak. Sen tähden, että isä on niin heikko. Well, it's a great shame, but never mind. Se on todella suuri vahinko tai häpeäkin, mutta ei väliä.
Jacob was obedient. Jaakob oli kuuliainen. And when Lord said, get back, he started. Ja kun Herra sanoi, lähde takaisin, hän lähti heti. But when he was getting near to his homeland, mutta kun hän oli tulossa lähelle kotimaataan, he remembered something, of course. Hän muisti tietysti jotain. He remembered that his twin brother Esau wanted to kill him. Hän muisti, että hänen kaksoisveljensä Esau halusi tappaa hänet. Well, 20 years had gone by. 20 vuotta oli mennyt ohi. Maybe time had healed the wound. Ehkäpä aika oli parantanut haavat. But time doesn't always heal wounds. Mutta aika ei aina paranna. Sometimes time makes it worse. Joskus aika tekee ne pahemmaksi. Isn't that true? Eikä tämä ole totta. And so he wasn't going to take any chances. Ja niin hän ei jättänyt mitään sattuman varaan. So he got some of his men. Hän otti muutamia miehiään. And he sent them on ahead. Ja lähetti heidät edeltä. Go and tell my brother Esau I'm coming. Menkää ja kertokaa veljelleni Esaulle, että olen tulossa. They went. He menivät. They talked to Esau. He puhuivat Esaulle. Then they started back. Ja alkoivat sitten takaisin. So did Esau. Niin Esaukin. But Jacob's servants got back first. Mutta Jaakobin palvelijat tulivat ensin takaisin. They said, your brother's coming to meet you, all right. Veljesi tulee sinua vastaan, kyllä. But we don't know what you'll think about this. Mutta en tiedä, mitä tästä nyt ajattelet. He's got 400 men with him. Hänellä on 400 miestä mukanaan. That's a young army. Se on nuori armeija. Now, of course, Jacob didn't know what they were for. Jaakob ei tiennyt, miksi he tulivat. He had to put his own interpretation. Hänen täytyi panna siihen oma selityksensä. But a wonderful thing happened with Jacob. Mutta suuremmoinen asia tapahtui Jaakobin suhteen. You remember there was that little river Jabbok. Muistat, siellä oli tuo pieni virta Jabbok. And it's the border of Moab. Se on Moabin raja. And he came down to that little river. Hän tuli tähän pienelle virralle. And he brought his whole family across. Toi koko perheensä yli siitä. He had divided them up into three sections. Oli jakanut ne kolmeen ryhmään. The first section was to be a present for Esau. Ensimmäinen ryhmä oli lahja Esaulle. The second section was Leah and her tribe. Toinen ryhmä oli Leah ja hänen lapsensa. Lastly came Rachel and her. Viimeisenä Raakel lapsinen. And he got them all across. Ne olivat kaikki vietynä yli virran. Set them up for the night. Ja sinne asetettu yöpymään. Then he went back across that river. Sitten hän itse palasi virran yli. And he began to seek God. Ja alkoi etsiä Jumalaa. Well, this was the crisis of this man's life. Tämä oli tämän miehen elämän kriisivaihe. And when he took his family across the river. Ja kun hän vei perheensä virran yli. He was such a crooked fellow. Hän oli niin kierro mies. He must have looked like a corkscrew. Hänen täytyi näyttää melkein korkkiruuvilta. Kyllä. But when that night was over. Mutta kun tuo yö oli kulunut. God had straightened him out. Jumala oli suoristanut hänet. He was a new man. Hän oli uusi mies. And that's why God brought him to this point, of course. Sen tähden Jumala toi hänet tälle paikalle, tietysti. The Bible's full of it, isn't it? Raamattu on täynnä tällaista. I guess Joseph knew about this. Luulen, että Joosef tiesi tästä. So that when his brothers came to Egypt. Niin, että kun hänen veljensä tulivat Egyptiin, niin kuin muistat. And the whole lot of them were like this. Ja koko porukka olivat tällaisia. They kept on telling him. He jatkuvasti kertovat vain hänelle. Joseph is dead. Joseph on kuollut. They were saying this to Joseph. He sanoivat tätä Joosefille. You see, they wouldn't come straight. Katsokaa, he eivät halunneet tulla suoraan asiaan. Joseph was wise. Joseph oli viisas. He put a grip on. Hän lujensi otetta. He brought all these brothers to a crisis. Hän saattoi kaikki veljensä kriisitilanteeseen. All 11 of them. Kaikki 11. Until Judah broke through. Kunnes Juuda murtautui läpi. And he broke through with a personal Calvary. Ja murtautui läpi, voidaan sanoa, henkilökohtaiseen Golgataan. Listen to what I'm saying. Kuule, mitä sanon. It's all connected with this. Se liittyy kaikki tähän. And you know the reason why I'm not afraid to depart from my story. Ja syy, miksi minä en pelkää erota tästä kertomuksesta. Because God knows what's needed for each person. On siinä, että Jumala tietää, mitä itse kukin henkilö tarvitsee. So if you say, what's this got to do with it? Jos sinä olet, mitä tällä on tämän kanssa tekemistä. Maybe it's got nothing for you. Ehkäpä ei sinulle. Just wait till the story comes back to you. Odota vain, kunnes kertomus tulee sinun kohdallesi. Because there are many of us here. Sillä meitä on monta täällä. And the Lord wants to minister to all. Ja Herra haluaisi palvella sanalla meitä kaikkia. What did Joseph do? Mitä Joosef teki? Put the screw on. Hän kiristi, pani niin kuin kiristi ruuvin siihen. And brought them into a crisis. Ja vei heidät kriisivaiheeseen. And waited to see who was going to break through. Ja odotti, kunnes näkisi, kuka tulee voittoon. It was Judah. Se oli Juuda. What a pity it wasn't the eldest, Reuben. Mikä vahinko, ettei sut vanhin poika, Reuben. He'd been quite good about this.
Joseph business. Hän oli ollut aika hyvillä jäljillä tässä Joosefin asiassa. But he wasn't straight either. Mutta hänkään ei ollut suora. Judah was the first one to come through. Mutta Juuda oli ensimmäinen, joka voitti. He fell down in front of Joseph. Hän lankesi Joosefin eteen. And he pled with Joseph. Ja hän pyysi Joosefian. Let Benjamin go back to his father. Salli Benjaminin palata takaisin isän tyköön. I will take his place. Minä otan hänen paikkansa. That was his own personal Calvary. Se oli hänen oma henkilökohtainen Golgatansa. He was ready to be buried. Hän oli valmis tulemaan haudatuksi. Now you see the principle, do you? Näet periaatteen, eikö niin? We were talking about that this morning. Puhuimme siitä tänä aamuna. He was ready to virtually die. Hän oli valmis käytännössä katsoen siis kuolemaan. He was ready for slavery. Hän oli valmis orjuuteen. He was ready for life imprisonment. Hän oli valmis jäämään elinikäiseen vankeuteen. Just to get that boy back to his father. Vain saadakseen Benjaminin takaisin isän tytön. It was from that time. Ja siitä hetkestä the tribe of Judah went on top. Juudan heimo asettui Israelin huippupaikkaan, huippuheimoksi. Ja kiitos Jumalalle näistä henkilökohtaisista Golgata kokemuksista. Sure as I stand here. Ja yhtä varmasti kuin minä seison tässä. And as sure as you sit there. Ja yhtä varmasti kuin sinä istut siinä. If you are a born again Christian. Jos olet uudesti syntynyt kristitty. And you are still like this. Ja olet vielä tällainen. God has a Calvary waiting for you. Jumalalla on Golgata sinua odottamassa. And it won't be pleasant. Eikä se tule olemaan mieluisa. But it will be necessary. Mutta se tulee olemaan välttämätön. It won't be comfortable. Ei se ole mukavaa. But it will be vital. Mutta se tulee olemaan elintärkeää. Ja sieltä sinä tulet esiin suorana, suoristettuna. Back to Jacob. Takaisin Jaakobiin. He's over the river on his own. Hän on siellä virran takana yksin. And a man came and wrestled with him. Eräs mies tuli ja painiskeli hänen kanssaan. Strange, isn't it? Outoa, eikö niin? Was this a vision? What was it? Oliko tämä näkyys tai mikä? Who knows? Kuka sen tietää? Was it an angel who appeared in human form? Oliko se enkeli, joka ilmestyi ihmismuodossa? I would think it was. Näin minä ajattelisin. But this man, unknown to Jacob, mutta tämä mies, joka oli Jaakobille tuntematon, came and wrestled with Jacob. Ja tuli ja painiskeli Jaakobin kanssa. It wasn't Jacob who began the wrestling. Ei Jaakob aloittanut painia. It was the angel who began the wrestling. Vaan enkeli aloitti painin. And they wrestled. Ja he painiskelivat. And they wrestled. Ja jatkoivat painiskelua läpi yön. Voi, voi, voi. I used to like wrestling when I was. Minä aikanaan pidin painiskelusta koulussa. I used to lead the wrestling in my class. Minä olin luokkani paras painija. And well, I wouldn't take a little fellow like this. En minä tästä pientä tyyppiä auta käsitellä. Pieni poika. Amen. Amen. You must take your own size. Täytyy ottaa omaa kokoasi oleva. And you must take your own weight. Ja saman painoinen. These two wrestlers. Nämä kaksi painiskelivat. You know what wrestling's like? Ja tiedät millaista se on. One time, one is on top. Yhdessä vaiheessa toinen on voitolla ja päällä. And when you're wrestling, ja kun painiskellaan, you've got this fellow's arm. Väännät sen kaverin kättä sieltä väärinpäin. And you twist his leg up. Ja sitten kierrät hänen jalkaansa ja. And the poor fellow's underneath. Ja poika parka alapuolella. Suddenly it changes. Yhtäkkiä tilanne vaihtuu. If the fellow underneath knows how to wrestle. Jos se alimmainen tietää, miten painitaan. And then he's sitting on top of the other. Sitten vuorostaan hän istuu sen toisen päällä. Oi, oi. Ping pong is not, at least ping pong isn't the same, you know. Ei ping pong ole ollenkaan samanlaista. Wrestling is hard business. Paini on kovaa työtä. And the strange thing is. Ja outo asia on tämä. Think of this, friends. Ajattele tätä. Jacob was so strong. Jaakob oli niin voimakas, the angel couldn't get him down. Että enkeli ei saanut häntä voitetuksi. And nor could Jacob get the angel down. Eikä Jaakob voittanut enkeliä. So the angel used the secret weapon. Niin enkeli käytti salaista asetta. He just touched him on the thigh. Kosketti häntä tänne lonkkaluuhun. Oh, and it went in. Ja se meni sisään. And his whole thigh went out of joint. Se meni pois paikaltaan. Stayed like that for the rest of his life. Ja jäi sellaiseksi lopuksi hänen ikäänsä. That reminded him to stay straight. Se muistutti häntä, mitenkä pitää seistä suorana. Kyllä. It's not the best to start wrestling with God. Ei ole mitenkään parhainta alkaa painiskella Jumalan kanssa. He's pretty good at wrestling. Hän on aika kykenevä siinä. Kyllä. You better to wrestle with evil powers. Parasta on painiskella pahojen henkivaltojen kanssa. They're not as strong as the Lord's angel. Ne eivät ole niin voimakkaita kuin Herran enkeli. And soon as his thigh was in. Ne niin pian kuin hän lonkkaansa oli nyrjähtänyt. He lost his strength, of course. Hän kadotti tietysti voimansa. Because here's where so much of the strength is. Koska tällä alueella niin paljon voimasta on kätkettynä. You fellas who wrestle, you understand. Te, jotka painitte, te tiedätte tämän. Because you women don't wrestle, do you? Tietysti te naiset ette painiskele. Kiitos Herralle.
I know they do in some countries. Tiedätte, joissakin maissa naisetkin painivat. I wouldn't like to see it. Minä en haluaisi sellaista katsella. It's not very nice. Se ei ole mitään miellyttävää. Very nice. Voi, kyllä. Yes. Now, yeah, they were. Siinä he olivat sitten. Locked. Lukittuina kuin yhteen. And this man loses his strength. Ja tämä mies kadottaa voimansa. Do you remember what he said, the angel said? Muistat, mitä enkeli sanoi? Let me go. Anna minun mennä. Get away. Mene pois. Let's stop the wrestling. Lopetetaan. Let me go. Anna minun mennä. But Jacob had done something. Mutta Jaakob oli tehnyt jotakin. He locked a grip on the angel. Hän oli saanut semmoisen lukko-otteen siitä enkelistä. Even though he'd lost his strength here, he hadn't lost it here. Ja vaikka oli menettänyt otteensa siellä voimansa lonkasta, mutta hänen otteensa säilyi. Even though God is saying, let me go. Ja vaikka Jumala sanoi, että päästä minut. But I want it. Hän sanoi, minä en päästä. Not until you bless. En päästä, let siunaa minua. You see what had happened, don't you? Näet, mitä oli tapahtunut. It was a desperate situation. Se oli epätoivoinen tilanne. His brothers coming with an army. Ne veljensä tulee armeijan kanssa. God had said, go back to your country. Jumala oli sanonut, mene takaisin omaan maahasi. The battle's between God and his common sense. Taistelu on Jumalan hänen terveen järkensä välillä. God's mind and his mind. Jumalan järki ja hänen järkensä. God's strength and his... Jumalan... voimakkuus ja hänen heikkoutensa. You see the situation. Näet tilanteen. I won't let you go. Minä en päästä sinua. Until you bless me. Ennen kuin siunaat minua. Until I know in my heart. Ennen kuin minä tiedän sydämessäni. That word you spoke to me. Että se sana, minkä minulle puhuit. To go back home and I will bless you. Takaisin kotiin ja että saan siunauksen. That will be confirmed. Että se, tämä sana tulee vahvistetuksi. That you won't forsake me. Että sinä et hylkää minua. That you will undertake for me. Vaan tuet minua. And he blessed him there. Ja hän siunasi hänet siinä. Hallelujah. Same principle. Sama periaate katsoo. And when he stopped arguing. Ja kun hän lakkasi väittelemästä. When he was steadfastly minded. Kun oli lujasti päättänyt. I won't let you go till you bless me. Minä en päästä sinua ennen kuin siunaat minua. The angel stopped wrestling and blessed. Enkeli lakkasi painiskelemasta ja siunasi häntä. The other great occasions in the New Testament. Toinen suuri tapahtuma on Uudessa testamentissa. So the Lord was teaching his disciples to pray. Herra opetti opetuslapsiaan rukoilemaan. In Luke 11, Dr. Luke tells us. Ja Luukkaan 11, tohtori Luukas kertoo. That a man came to his friend at night. Eräs mies tuli ystävänsä tykö yöllä. The man could be any Christian. Tämä mies saattaa olla kuka tahansa kristitty. But the friend he went to symbolized God. Mutta se ystävä, jonka tykö hän meni, kuvaa Jumalaa. And he went and knocked at midnight. Hän meni ja kolkutti puolen yön aikaan. Hei, kuule, ystävä. Kyllä. Lend me three loaves. Lainaa kolme leipää. A friend of mine has come in his journey. Matkallaan eräs on tullut minun tyköni. I'm in a crisis. Minä olen kriisivaiheessa. I've got nothing to give him. Ei ole mitään annettavaa hänelle. I must give him. Mutta minun täytyy antaa. I haven't a thing. Minulla ei ole mitään. You've got it. Sinulla on. Help me. Auta minua. And you know what the man said? Ja tiedät, mitä mies sanoi? Representing God. Hän, joka edusti Jumalaa. Clear off and go to bed. Mene pois ja mene nukkumaan. I'm in bed and my kids are all asleep. Minä olen itse nukkumassa ja lapseni ovat kanssani vuoteessa. Stop shouting so loud in your prayer. Lakkaa huutamasta niin kauheasti rukouskokouksessasi. You wake up the family. Herätä perheen. Hallelujah. The other day in London. Tässä eräänä päivänä Lontoossa. We went together against the principality of darkness. Me kävimme taisteluun pimeyden herrautta vastaan. And because we all went together. Ja koska me kaikki olimme yhdessä. And called upon the Lord. Ja huusimme avuksi Herraa. And went against the enemy. Ja kävimme vihollista vastaan. Similar to what we did here on Tuesday. Samankaltaista kuin täällä teimme tiistaina. But much stronger. Mutta paljon voimakkaammin. Immediately two girls in the meeting fled. Välittömästi kaksi tyttöä kokouksesta lähti pakoon. The family woke up. Perhe heräsi. And they ran for their lives. Ja juoksivat kuin henkensä hädässä. So here's God saying to this intercessor. Tässä Jumala sanoo tuolle esirukoilijalle. This man who wants bread for sinners. Tälle, joka haluaa leipää syntisille. Kyllä, you need bread for sinners, don't you? Sinäkin tarvitset leipää syntisille, eikö niin? And he said, don't come shouting like that. Hän sanoi, älä huuda tuolla It's tavalla. It's midnight. On puolen yön aika. The church is asleep. Seurakunta nukkuu. You don't wake the whole lot of them up if you start shouting. Herätät like that. Ne kaikki, jos alat huutaa. Kiitos Herralle. We need to learn how to cry to God. Meidän täytyy oppia todella huutamaan Jumalan puoleen. And if some people get offended, let them get offended. Jos joku loukkaantuu, niin loukkaantukoon. If they want to leave the church, have a farewell meeting. Jos haluaa jättää seurakunnan, niin pidä jäähyväiskokous. Ulos me tämällä saman. Ja kaikki vaan ulos.
sellaiset. Kyllä, kyllä. Let's rather have the ones who are awake. Olkoot mieluummin mukana ne, jotka ovat hereillä. Go away from me. Mene pois minun luotani. Man said, I'm not doing that. Mies sanoi, että minä en tee sitä. And he just parked on the doorstep. Ja hän parkkeerasi sinne portaille. Of course the man couldn't sleep. Tietysti mies ei saanut nukutuksi. Nor can God. Eikä Jumalakaan saa. But then he doesn't sleep. Hän ei nuku. Church does, but God doesn't. Seurakunta ei nuku. Seurakunta nukkuu, mutta Jumala ei. And when we park on his doorstep. Ja kun me sitten parkkeeraamme hänen portailleen, koska olemme kriisivaiheessa, and we won't go away. Emmekä halua lähteä pois. God stops talking. Jumala lakkaa puhumasta. He opens the pantry and gives you what you need. Hän avaa ovensa ja antaa, mitä tarvitaan. Well, have you understood the principle now? Oletko ymmärtänyt periaatteen nyt? Come back to this verse 18. Tullaan takaisin jakeeseen 18. When she saw that Ruth was steadfastly minded. Kun hän näki, että Ruth oli tämän lujasti päättänyt, she stopped asking her to go back. Hän lakkasi kehoittamasta tätä palaamaan. From that moment on, siitä hetkestä lähtien, the relationship between them changes. Suhde heidän välillään muuttuu. You can see how Naomi felt, can't you? Voi nähdä, miltä Noomista tuntui. I've tried to get rid of this girl. Minä olen yrittänyt päästä eroon tästä tytöstä. I felt if I'd gone back alone, it'd be better. Ai, tunsin, että olisi paremmin mennä kotiin yksin. But her devotion is too strong. Mutta hänen rakkautensa on liian voimakas. I've not met love like this. En ole tavannut tällaista rakkautta aikaisemmin. Not even my husband and sons loved like this. Edes mieheni eikä poikani näin rakastaneet. Not one of them. Ei kukaan heistä. What am I gonna do with a girl like this? Mitä minä tämmöisen tytön kanssa teen? I'll tell you what she did. Sano, mitä hän teki. She did everything she could. Hän teki kaiken, mitä hän voi. To make a way for us. Avatakseen tietä Ruutille. And if a mother-in-law would do that for a son-in-law. Jos anoppi on valmis näin tekemään minijälle. With what triumph I can say. Niin millä voitokkuudella voinkaan sanoa. How much more will our heavenly bridegroom work for us? Kuinka paljon enemmän meidän taivaanen ylkämme tekee työtä meidän hyväksemme. Yes. You remember the parable of the woman? Muistat vertauksen naisesta. Who came to the unjust judge. Joka tuli sinne jumalattoman tuomarin tyköön. Give me justice, he said. Anna minulle oikeuteni, hän sanoi. He didn't only say no. Tuomari ei sanonut ainoastaan ei. He didn't only tell her to go. Ei ainoastaan käskenyt hänen lähteä. He had her thrown out. Vaan heitetti hänet ulos. Kyllä. What are you trying to make your glasses into a telescope? Yritätkö sä tehdä lasistasi tuota kaukoputki? Hei poika. Now. Nyt. It's important that we get the power of this thing. On tärkeää, että me saamme tämän sanoman voiman itsellemme. This girl. Tämä tyttö. Is she a burden to the woman? Onko hän kuorma tälle Noomille? In a way, yes. Määrällä tavalla, kyllä. Because Naomi hadn't seen anything like this before. Koska Noomi ei ollut nähnyt mitään tällaista aikaisemmin. She'll do everything she can. Hän tekee kaiken, mitä voi tytön hyväksi. Oh, hallelujah. That unjust judge. Ja tuo jumalaton tuomari. He had the woman thrown out. Hän heitätti naisen ulos. She wasn't going out. Mutta hän ei tyytynyt siihen. She came in through the back door. Hän tuli takaovesta uudestaan. I must have justice, he minun said. Täytyy saada oikeuteni. So he threw out the back. Heitätti hänet taas ulos. She wasn't staying out. Mutta hän ei pysynyt ulkona. I think she must have climbed through the window. Ilmeisesti hän kiipesi ikkunasta. I have to have justice. Minun täytyy saada oikeuteni. And listen, Mr. Judge. Ja kuulehan, herra tuomari. You're the only one who can give the justice. Olet ainoa, joka voit antaa oikeuden. And you better give me justice. Ja sinun on parasta antaa nyt oikeus minulle. And he said, okay, okay. Hän sanoi, hyvä on, hyvä on. Yes, one of the translations puts it this way. Eräs kääntäjistä kääntää sen näin. I'll help her before she does me bodily harm. Minä autan tuota naista ennen kuin se aiheuttaa minulle ruumiillista vahinkoa. Here we on, Cesar. Give it to him hard. Antaa to him. Yes, give it to him hard. Pidä häntä oikein lujilla. He wouldn't go away. Hän ei tahtonut lähteä pois. So he did what she wanted. Niin hän teki, mitä nainen halusi. Then Jesus said. Sitten Jeesus sanoi. How much more? Kuinka paljon enemmän? When God sees persistent prayer. Kun Jumala näkee sinnikkään rukouksen. Will he not rise up and give justice? Eiköhän nouse ja anna oikeutta. What a challenge to our day, friend. Mikä haaste meidän päivällemme. When we are like the church of the 10 virgins. Kun me olemme niin kuin 10 neitsyjen seurakunta. All nicely dressed. Kaikki kauniisti puettuja. Half genuine, half not genuine. Puolet aitoja ja puolet epäaitoja. All asleep. Kaikki unessa. Until midnight.
kunnes tulee puolen yön aika. Kyllä, kyllä. There's so much more we could say about this. Paljon enemmän tästä voisi sanoa vielä. But I think you understand the power. Mutta usko, että ymmärrät tämän voiman. All I want to ask you is this. Kaikki mitä haluan sinulta pyytää on tämä. Have you been able to convince God yet? Oletko jo saanut Jumalan vakuuttuneeksi? That your heart is fully turned. Että sinun sydämesi on täysin kääntynyt. Notice the word here. Huomaa sana tässä. I don't know if it's the same in Finnish. En tiedä, onko se sama suomen kielellä. Steadfastly minded. Että hän oli lujasti näin päättänyt. Hän oli tämä luja mieli. What does it say there, though? She had decided. Uh-huh, good. What is the mind? Mikä on tämä mieli? I touched this early in the week. Kosketin tätä asiaa aikaisemmin viikolla. The mind is the attitude. Mieli on asenne. What is it governed by? Mitä se, mikä sitä hallitsee? Partly by the intellect, of course. Osittain tietysti järki. It's by the intellect we understand certain things. Älyllä me ymmärrämme määrättyjä asioita. But the smaller part is governed by the intellect. Mutta pienempi osa siitä on järjen ja älyn hallinnassa. The greatest part of the mind. Suurin osa mielestä. It's governed by the heart. On sydämen hallinnassa. Because it's the purpose that is in us. Koska se on se, mikä on meissä asuva tarkoitus. That can turn the mind. Ja tämä tarkoitus voi kääntää mielen. Here's a young man. Tässä on nuori mies. He falls in love with a young lady. Hän rakastuu nuoreen naiseen. His heart is turned. Hänen sydämensä on kääntynyt. He's no interest in any other young woman. Hän ei ole kiinnostunut kenestäkään muusta nuoresta naisesta. His whole interest is in this one woman. Hänen koko kiinnostuksensa on tässä yhdessä. And we can't understand why. Emmekä me ymmärrä miksi. I mean, take one look at her. Kerran vain edes vilkaisee häntä. She looks like the north end of a bus traveling south. Näyttää niin kuin linja-auton linja-auton pohjoispää, joka auto menee etelään. Kyllä. We don't know how he can fall in love with a girl. En ymmärrä, kuinka hän tuommoiseen voi rakastua. But he has. Mutta niin hän on rakastunut. And was it his intelligence? Ja oliko se hänen älynsä? No, we are looking at her with intelligence. Ei, me katsomme häntä älyllisesti. And we go the other way. Me menemme vain vastakkaiseen suuntaan. But something's happened to his heart. Mutta jotain on tapahtunut hänen sydämelleen. Kiitos Herralle. He's become steadfastly minded. Hän on lujasti päättynyt, hänen mielensä on asettunut siihen. The attitude goes one way. Asenne on yksisuuntainen. Trouble in our day. Se on ongelma meidän päivinämme. This doesn't seem to happen deep enough. Että tämä ei näytä tapahtumaan tarpeeksi syvältä. That's why there's so much divorce. Sen tähden on niin paljon avioeroja. A tragedy of our history. Se on meidän historiamme murhenäytelmää. She was steadfastly minded. Hän oli lujasti tämän mielessään päättänyt. And Naomi stopped speaking. Ja Naomi lakkasi puhumasta. I love verse 19, don't you? Rakastan jaetta 19, etkö sinäkin? So they two went till they came to Bethlehem. Niin he kulkivat molemmat yhdessä, kunnes tulivat Betlehemiin. You know, it's lovely the way these old versions write it. On suuremmoista, miten nämä vanhat käännökset sen kirjoittavat. The new versions are all right. Uudetkin käännökset ovat kyllä hyviä. They try and put it in understandable language. Ne yrittävät asettaa siihen, ilmaista tämän ymmärrettävällä kielellä. But they lose part of the pattern. Mutta kadottavat jotain siitä alkuperäismallista. Have you seen these carpets they make? Oletko nähnyt niitä mattoja, mitä he tekevät? When they've got, I don't know if you've seen a carpet making machine. En tiedä, oletko nähnyt matontekokoneen. There are hundreds of reels. Siellä on satoja pyöriä, rattaita. With different kinds of wool or nylon, whatever it is. Tai rullia, jossa on erilaisia lankoja, villaa tai nailonia. And these all feed into a great computerized machine. Ja nämä kaikki ruokkivat suurta tietokoneohjattua konetta. And it begins to weave the carpet together according to a pattern. Ja se alkaa sitten kutoa tuota mattoa yhteen määrätyn mallin mukaan. But when they can't do the pattern anymore. Mutta kun eivät voi enää tuota mallia tehdä. There's too many little bits and pieces. On liian paljon pikkupalasia ja osasia. And they got other bits and pieces from other carpets. Ja on palasia myöskin muista matoista tässä suhteessa. They put the whole thing together. He panevat kokonaan tämän sitten, kaiken tämän kokonaisuuden yhteen. And they let it make a special carpet. Ja siitä tehdään erityinen matto. Well, it's got all sorts of colors running in it. Siinä on kaiken näköisiä värejä. And if you stand a kilometer away, it doesn't look too bad. Jos seisoo kilometrin päässä, niin se ei näytä hullummalta. But when you come near to it. Mutta kun tulee lähelle. All the colors are there. Kaikki värit ovat siinä. But there's no pattern there. Mutta siinä ei ole mitään selkeätä mallia. Ah. Do you understand? Ymmärrätkö? There's no pattern there. Siinä ei ole mitään mallia. So let's be careful of that. Varokaamme tätä siis.
These two went till they came to Bethlehem. Shall we call them experiences? Ja kun he olivat kulkeneet näiden kolmen, sanoisimme kokemuksen kautta. At last, Elisha was ready. Lopulta Elisa oli valmis. Elijah had been saying to him all the way. Elia oli sanonut hänelle pitkin matkaa. Now stay here, brother. Jää tähän, veli. You've gone far enough. Olet tullut tarpeeksi pitkälle. But in each place. Mutta jokaisessa paikassa. Elijah showed that his heart was turned. Eliassa osoitti, että hänen sydämensä oli kääntynyt. He said, as the Lord lives. Hän sanoi, että niin totta kuin Herra elää. And as your soul lives. Ja sinun sielusi elää. I will not leave you. Minä en jätä sinua. And they went on. Niin he jatkoivat. And they went on. Ja jatkoivat. But after Jericho. Mutta Jerikon jälkeen. That was the final. Se oli viimeinen paikka. They went down to Jordan. He menivät Jordanille. Now Jordan speaks symbolically of death. Jordan puhuu vertauskuvallisesti kuolemasta. You see, the old man tried to stop him. Ja tämä vanha mies yritti pysäyttää häntä. Said, look. You've been through the crucifixion of the flesh. Katsos, no, olet kulkenut jo lihan ristiinnaulitsemisen kautta. You've been through the processes of faith. Olet kulkenut uskon prosessien läpi. You've come to the place of obedience. Olet tullut kuuliaisuuden paikallekin. But now stop there. You've gone far enough. Pysähdy nyt tähän, olet tullut tarpeeksi pitkälle. I'm heading for Jordan. Minä aion mennä Jordanille. I'm going to the place of death. Minä aion mennä kuoleman paikkaan. Where there's no more identification. Josta ei enää löydy minun henkilöllisyyttäni. And the young man said. Nuori mies sanoi. As your soul lives, I will not leave you. Niin totta kuin sielusi elää, minä en sinua jätä. What's he saying? Mitä hän tarkoittaa? Where you die, I will die. Mistä sinä kuolet, siellä minäkin. There will I be buried. Ja sinne minut haudataan. I don't care if I'm never seen again. En minä välitä, vaikka en koskaan enää tule näkyviin. And that happened then. Ja näin tapahtui. Because when Elisha came back. Ja kun Elisa tuli takaisin sieltä. It wasn't the spirit of Elisha. Se ei ollutkaan Elisan henki. It was a double portion of the spirit that was on Elijah. Vaan se oli kaksinkertainen osa siitä hengestä, mikä oli Elian päällä. You can say spiritually. Voidaan sanoa hengellisesti. Elisha, the young man, was never seen again. Että Elisaa, nuorta miestä, ei enää koskaan nähty. But look at verse 6. Mutta katsokapa jaetta. When they're heading for Jordan. Kun he ovat menossa Jordanille. The Holy Spirit has written this way. Pyhä henki on kirjoittanut sen näin. They two went on. He kaksi jatkoivat yhdessä matkaa. I don't know if you've ever heard that fine little American song. En tiedä, oletko koskaan kuullut tuota hienoa amerikkalaista pikkulaulua. It's a very pleasant kind of a song, really. Se on oikeastaan aika miellyttävää laulu. And it's a very lively music. Ja siinä on hyvin eloisa musiikki. It was written about 30 years ago. Se kirjoitettiin jo 30 vuotta sitten, tämä laulu. It's still very up to date. Mutta se on vieläkin aivan ajan tasolla. Jerikon tiellä. Siellä on tilaa vain kahdelle. Ja laulu jatkuu. Kertoen ja kuvaten, ketä nämä kaksi ovat. Jesus and you. Jeesus ja sinä. There's no room for anybody else on that road. Sillä tiellä ei ole tilaa kenellekään muille, sanoo laulu. And it's taken from this chapter. Ja se on otettu tästä luvusta. They left all the prophets behind. He jättivät kaikki profeetat taakse. They left the cities behind. Jättivät kaupungit taakse. They left the synagogues behind. Jättivät synagogat taakseen. And they too went on. Nämä kaksi jatkoivat yhdessä. Verse 7. Jae 7. The verse ends. Jae loppuu. They too stood by Jordan. He kaksi pysähtyvät Jordanille. Verse 8 ends. Jae 8 päättyy. They too went over on dry land. He kaksi kulkivat kuivaa myöten yli. Verse 11. Jae 11. They too still went on. Ne kaksi edelleen jatkavat matkaa. Until one was taken away. Kunnes toinen otettiin pois. Now, please, friend. Ystävä. See the power of this word, the 19. Näe tämän 19 jakeen voima. They two went till they came to Bethlehem. He kaksi kulkivat yhdessä, kunnes tulivat Bethlehemiin. You know, you've only got to compare things like this. Tarvitsi vain vertailla asioita tällä tavalla. And you have no doubts left as to who wrote the book. Eikä jää mitään epäilystä siitä, kuka tämän kirjan on kirjoittanut. Who wrote the Second Kings anyway? Kuka joka tapauksessa kirjoitti toisen kuningasten kirjan? We're not sure. Me emme ole varmoja. Some people say it was Jeremiah. Jotkut sanovat, että se oli Jeremia. Who knows? Kuka tietää? Who cares?
Kuka välittää? One thing I'm sure. Yhdestä asiasta olen varma. The same one who wrote in 2 Kings chapter 2. Sama, joka kirjoitti toisen kuningasten kirjan toisen luvun. Involving exactly the same principle. Hän käytti tarkalleen samaa periaatetta. 4 times they two went on. 4 kertaa ne kaksi jatkuvat matkaan. The same one who wrote in the book of Ruth. Sama kirjoittaja on ollut Ruutin kirjassa. They two went on together. He kaksi jatkoivat matkaa yhdessä. Tell me, friend. Sanopa minulle, ystävä. Do you know anything about this road? Tiedätkö sinä mitään tästä tiestä? There's a road you walk on with your church fellowship. On tie, jota vaellat seurakuntayhteydessäsi. There are great blessings in fellowship. Ja siinä yhteydessä on suuria siunauksia. Especially in corporate prayer. Erityisesti yhteisessä rukouksessa. And it demands certain things, doesn't it? Ja se vaatii määrättyjä asioita. That you can be together in unity. Jotta voitte olla yhteydessä ja yhdessä. It's a path the world knows nothing about. Ja se on alue ja polku, josta maailma ei tiedä mitään. I hope you're walking on that. Toivon, että sinä vaellat sitä. There are too many independent Christians these days. Näinä päivinä on liian paljon irrallisia, itsenäisiä kristittyjä. The worst city in the world for it is Jerusalem. Ja pahin kaupunki maailmassa tässä suhteessa on Jerusalem. Voi, voi, voi. They all know what's wrong with everybody else. He kaikki tietävät, mitä vikaa on kaikissa muissa. There are so many independent Christians. Siellä on niin paljon riippumattomia kristittyjä. Not in fellowship with anybody. Jotka eivät ole yhteydessä kenenkään kanssa. And they can't see the tragedy of it. Eivätkä voi nähdä tämän asian murhenäytelmää. Thank God many are coming together now. Kiitos Jumala, että monet ovat nyt tulossa yhteen. And these independent characters. Ja nämä riippumattomat luonteet. Are having to humble themselves. Joutuvat nöyryyttämään itsensä. You have to if you're going to walk together. Tämä on pakko tehdä, jos aikoo mennä yhdessä. Eikö niin? Kyllä. And there's another path. Ja sitten on toinen polku. That married people can walk together. Jota avioituneet voivat kulkea yhdessä. And it's a very important path. Ja se on myöskin hyvin tärkeä polku. By the way. Muuten. I want to just say this word to married people. Haluan sanoa tämän sanan täällä avioliitossa oleville. You do walk that road, don't you? Tehän vaellatte sitä tietä, eikö niin? In a marriage. Avioliitossa. If the two of you don't walk together. Jos te kaksi ette kulje yhdessä. Pray together. Rukoile yhdessä. Talk together. Puhu yhdessä. Read the word of God together. Lue sanaa yhdessä. You're losing tragically. Niin te olette kadottamassa traagillisesti asioita. You say we used to. Sanoit, meillä oli aikanaan sellainen käytäntö. But the other one's going their own way. Mutta toinen kulkee omaa tietään. I understand. Ymmärrän. Pray them back. Rukoile hänet takaisin, because there's a road that the two of you must walk. Koska on olemassa se tie, jota teidän kahden täytyy kulkea. For the sake of the family and the nation. Sekä perheen että kansakunnan tähden. And if you don't walk it. Jos et vailla tätä tietä. Yksi Pietarin 3:7 sanoo. If you don't walk it together. Jos et vailla sitä tietä yhdessä. Your prayers get hindered. Sinun rukouksesi estyvät. Whether you pray together or individually. Rukoilettepa sitten yhdessä tai yksilönä. Well, let's not be so stupid. Älkäämme olko tyhmiä. But no matter if you're married or single. Mutta ei väliä, oletko avioliitossa tai yksin. No matter what your connections with the church fellowship are. Mitkä liekki sitten seurakuntayhteytesi. One thing is clear. Yksi asia on selvä. There is a place you must walk alone with God. On paikka, joka, jossa sinun täytyy vaeltaa yksin Jumalan kanssa. And my wife and I walk together in the Lord. Minä ja vaimoni vaellamme yhdessä Herrassa. We help each other. Autamme toisiamme. She looks after a lot of my work while I'm away. Hän hoitaa suurelta osalta työtä, niin kuin olen pois. When I come home, I help her prepare messages she has to speak at women's conference. Kun minä olen kotona, minä autan häntä valmistamaan niitä sanomia, mitkä hän puhuu naisten konferensseissa. We pray together every day. Joka päivä rukoilemme yhdessä. We pray for the family, of course. Ja tietysti rukoilemme perheen puolesta. But my wife and I long since understood. Mutta vaimoni ja minä olemme aikoja sitten ymmärtäneet. That position can only be kept right. Että tämä tilanne voidaan säilyttää oikeana vain. If our individual walk with God is kept right. Jos meidän myöskin henkilökohtainen vaelluksemme Jumalan kanssa pysyy oikeana. And if anything happens to that. Jos jotain sille tapahtuu. Something goes wrong with this. Silloin menee myöskin jotain vikaan tämän toisen kanssa. Same thing applies in the church. Ja sama asia soveltuu seurakuntaan. If we are not walking with God, then. Jos me emme vaella Jumalan kanssa. Individually, I mean. Yksilöllisesti tarkoitan. Then please understand. Niin ymmärtäkää toki. You are disturbing the life of the whole church. Silloin sinä olet häirittämässä koko seurakunnan elämää. Sinun on parasta jättää seurakunta. Hey, you better get right with God. Ei, sinun on parempi tulla oikeaan Jumalan suhteeseen. That's right. If you say, oh, better leave the church. Sinun on parasta lähteä koko seurakunnasta. That's part of your problem. Se on osa ongelmaasi juuri. You're too much an individualist. Olet liian paljon yksilö. Too independent.
Liian riippumaton. Too much self. Liian paljon minää. But when it's God who's in the center. Mutta kun Jumala on keskeisenä. Then I change my ways. Silloin minä muutan tieni. So the fellowship is not hurt. Jotta tämä yhteys ei vahingoitu. So would you answer that in your own heart? Vastaathan tähän omassa sydämessäsi. You don't have to answer to me. Minulle ei tarvitse vastata. Are you on this road that goes to Bethlehem? Oletko tällä tiellä, joka menee Bethlehemiin? There's only room for two. Siinä on tilaa vain kahdelle. To them it was Ruth and Naomi. Tästä se oli Ruth ja Naomi. For us, it's us and Jesus. Meille kysymyksessä on me ja Jeesus. Work it out, friend. Selvitä tämä. Or the Bible study I'm giving you is not worth it. Muutoin tämä raamattu tunti, minkä annan, ei ole minkään arvoinen. You see, now you know the principle. Nyt näet periaatteen. If you don't live it, you become a worse hypocrite. Ja ellet elä sen mukaan, tulet entistä pahemmaksi teeskentelijäksi. But I have good hope of you that you won't take that route. Mutta minulla on hyvä toivo teihin nähden, että te käy sellaista tietä. So they came to Bethlehem. Niin he tulivat Bethlehemiin. And the city was moved about. Ja kaupunki joutui liikkeelle. I said it. Is this Naomi? Onko tämä Naomi? Well, of course she'd got a few years older. Tietysti hän oli vanhentunut jonkun vuoden. Maybe she'd got a few gray hairs now. Ehkä paljon muutamia harmaita hiuksia. She'd been through it, friend. Hän oli ollut melkoisen kokemusten läpi. But it had done a refining work. Hallelujah. Mutta se oli saanut aikaan puhdistavan työn. Yes. You know, if you have to go a hard way. Katso, jos joudut kulkemaan vaikeata tietä. Don't kick against the stones and the. Älä potki niitä tiiliä ja kiviä ja vaikeuksia. That's what the Lord said to Saul of Tarsus. Näin Herra sanoi Saulus Tarsolaiselle. Saul, don't be so stupid. Saul, älä ole poikani niin tyhmä. Don't kick against the pricks. Älä potki näitä tiiliä. You think you're doing what's right? Luet tekeväsi oikeata. You'll break your ankles the way you're kicking. Sinä murrat nilkkasi tuolla tavalla kun potkit. I'll give you one big kick now. Minä annan sinulle kunnon potkun nyt. And change your way. Ja muutat tiesi. And he did, praise. Ja hän muutti. Kiitos Jumalalle. Yes, friends, let's be careful. Varokaamme. Because when there is a selfish motivation. Sillä kun takana on itsekäs vaikutin. Then we become bitter. Silloin me tulemme katkeriksi. We become resentful. Meistä tulee tuollaisia vastustelevia. I won't forgive them. Minä en anna anteeksi. I met somebody like that the other day. Kohtasin tällaisen tässä eräänä päivänä. And I took him in. Ja minä tartuin kunnolla kiinni. I said, listen, brother, for heaven's sake. Veli, taivaan tähden. Who do you think you're hurting? Ketä sinä luet vahingoittavasti? You're only hurting yourself. Vahingoitat vain itseäsi. Yes, you are right. Kyllä, sinä olet oikeassa. And your brother is wrong. Ja veljesi on väärässä. And you're going around the whole time proving you are right. Ja koko ajan kuljet ympärinsä osoittaa, miten olet oikeassa. And you hate your brother. Ja vihaat veljesi. And you won't talk to him. Et sä halua puhua hänelle. You think you're hurting him? Luotko, että vahingoitat häntä? He's laughing up his sleeve at you. Hän nauraa täyttä kurkkua sinulle. Because you're hurting yourself the whole time. Koska sinä vain vahingoitat itseäsi. How stupid we are. Miten tyhmiä me olemme? She said, don't call me Naomi. Hän sanoi, älkää kutsuko minua Naomiksi. Remember, that means my pleasant, beautiful. Muista, tuo nimi tarkoittaa kaunistukseni. Call me Mara. Nimittäkää minua Maaraksi. Which means bitter. Joka tarkoittaa katkeraa. And then she makes the statement. Sitten hän antaa tällaisen lausunnon. Because the Almighty has dealt very bitterly with me. Koska kaikki valtias on minua hyvin katkerasti käsitellyt. Now, there's a very important principle here. Tässä on hyvin tärkeä periaate. Do we know the difference between God and the devil? Tunnemmeko me eron Jumalan ja paholaisen välillä? During the group discussions today, ryhmäkeskusteluissa tänään, people were discussing as to whether or not a Christian could be possessed with an evil spirit. Täällä keskusteltiin muun muassa siitä, että voiko kristitty olla pahan hengen vallassa. Well, I believe these discussion groups are on what I'm saying. Usko, että nämä ryhmät ovat olleet tällä alueella, mistä nyt puhun. I can't see anything of what I've been saying to provoke it. Enkä minä näe mitään siitä, mistä mitä olen sanomassa, että se olisi aiheuttanut näitä keskusteluja. So I presume you have been reading some books. Oletan, että olette lukeneet aiheesta kirjoja. Beware of books. Varokaa kirjoja. Unless you can get the ones I wrote. Ellet saa käsisi niitä kirjoja, jotka minä olen kirjoittanut. But this is the book to have your nose in. Mutta tämä on se kirja, jossa sinun nenäsi pitäisi pysyä. And they've asked me to answer that question. Minua on pyydetty vastaamaan tuohon kysymykseen. When I finish the Bible study, I will do that. Ja kun päätän raamatutunnin, niin teen sen. But we're beginning to get a little bit closer here. Mutta alamme tulla tässä hiukan lähemmäksi sitä asiaa. Do you know the difference between God and the devil? Tiedätkö eron Jumalan ja paholaisen välillä? Be a bit of a shock for you, wouldn't it? Ehkä se on hiukan järkytys sinulle. If something came into your life. Jos jotain tulisi elämääsi. And you misinterpret it. Ja sinä tulkitset sen väärin. And you say, this is the devil. Ja sanot, tämä on paholainen. And so you start telling the devil, get out of my life. Ja sanot paholaiselle, mene elämästäni.
no answer. Ei tule vastaan. You get out of my life in Jesus. Lähden Jeesuksen nimessä elämästäni. And after a while. Ja jonkun ajan kuluttua. A big hand takes you by the ear. Suuri käsi tarttuu korvaasi. And shakes your head. Ja ravistelee päätäsi. And said, hey, what are you doing? Sanoo, mitä sinä oikein teet? I'm your father, don't call me the devil. Minä olen isäsi, älä nimitä minua paholaiseksi. Boy, boy, boy. You don't need laying on of hands, do you? Et tarvitse kätten päälle panemista vai mitä? You need laying on of feet. Vaan tarvitset jalan päälle panemisen. Kyllä. And they get corrected. Ja tarvitset oikaisun. I noticed the strange thing. Mä havaitsen oudon asian. People have something good happen. Jotain hyvää tapahtuu ihmisille. Ooh, it's God who did that. Jumala teki sen. Oh, not necessarily. Ei välttämättä. It could be. Tietysti voisi olla. You see, there is a popular evangelical attitude. Katso, on olemassa suosittu evankelinen asenne. That God always blesses the right. Että aina Jumala siunaa vanhuskaita. And he always curses them. Ja Jumala aina kiroaa epähurskaita. Exactly the attitude Job's three friends so called had. Tarkalleen sama asenne kuin oli niin kutsutuilla Jobin ystävillä. Friends? Ystävillä. Oh boy. They did him so much damage. Tekivät hänelle paljon vahinkoa. What is a friend? Mikä on ystävä? Somebody you've known for 20 years? Joku, jonka olet tuntenut 20 vuotta. I wouldn't call everybody I've known that long my friend. Minä en kutsuisi kaikkia, jotka niin kauan olen tuntenut ystävikseni. I've come to this conclusion. Olen tullut tähän johtopäätökseen. I can only call that person a friend. Voin nimittää vain sellaista henkilöä ystäväkseni. Do I really know? Yes. Jonka todella tunnen. And one other thing. Ja yksi toinen asia vielä. When I fellowship with them. Kun olen hänen seurassaan. They draw me a little nearer the Lord. Hän vetää minua hiukan lähemmäksi Herraa. Those are your friends too. Ne ovat myöskin sinun ystäviäsi. But I'll tell you who your enemies are. Mutta sanonpa, ketkä ovat vihollisiasi. You know them just as well. Tunnet he aivan yhtä hyvin. Oh yes, you joke with them just as much. Lasket yhtä paljon leikkiä heidän kanssaan. But somehow they have a strange effect. Mutta jollakin tavalla heillä on outo vaikutus. By argument or some other way. Väittein tai muuten. Just to take you a step away from the Lord. Ne vievät sinut aivan kuin askelen kauemmaksi Herrasta. Those are some of the cleverest enemies you've ever had. Ne ovat kaikkein etevimpiä vihollisia, mitä sinulla on. And here come Job's three evangelical friends. Tästä tulevat Jobin kolme evankelista ystävää. I'm not trying to kick the evangelicals. Minä en nyt yritä tästä potkia evankelisia. It's just God kicking them this time. Jumala heitä tällä kertaa potkii. Because it's this funny idea that so many have. Niin monella on tämä hullunkurinen ajatus. Well, when you read the book, do you find that? Kun luet kirjaa, löydätkö sen? No, you don't. Et suinkaan. Have a look at Psalm 73. Katso Psalmia 73, kun menet hiljaisuuteen. The old psalmist takes up the story. Psalmin kirjoittaja ottaa esille kertomuksen. And he shouts to God. Ja hän huutaa Jumalalle. Lord, I'm losing my faith. Herra, minä kadotan uskoni. I'm slipping. Minun jalkani luistavat. Help! Auta. Mikä sinua vaivaa? Well, I'm looking at the wicked. No kun minä katson jumalattomia. Silly fellow to look at them. Tyhmä kaveri katsoo jumalattomia. Yeah, but look at them. Mutta katso nyt heitä. They're rich as can be. Ne ovat niin rikkaita kuin olla voi. They're all driving big cars. Kaikki ajavat isolla autolla. They got fine houses and furniture. Heillä on hienot talot ja huonekalut. The cattle multiply like rabbits. Ja karja lisääntyy niin kuin kanit. They just get sick and die. Ne vain sairastuvat ja kuolevat. Six beautiful nurses. Ja ympärillä kuusi kaunista sairaanhoitajaa. No pain, no problems, ei no tuskaa, ei ongelmia, ei vaikeuksia. And here am I, trying to be a Christian. Ja tässä minä olen yritän olla kristitty. Trying to walk with you. Yritän vaeltaa sinun kanssasi. I get misunderstood. Minua väärin ymmärretään. I'm poor. Olen köyhä. I get sick. Olen sairas. I have troubles. Minulla on vaikeuksia. Nobody knows what's the matter with me. Eikä kukaan tiedä, mikä minua vaivaa. And I'm trying to walk with God. Ja minä yritän vaeltaa Jumalan. Minähän kadotan uskoni. Help! Auta. Sitten hän meni pyhäkköön. Paikkaan, joka on erotettu. So when he got quiet, ja kun hän hiljentyi. God just lifted the shutters. Jumala aivan kuin nosti verhot ja esteet. And he looked. Ja hän katsoi. And he jumped backwards. Hyppäsi taas. God let him see the end of those other Christ. Jumala antoi näitten Jumalan hylkääjien lopun tulla hänen silmiensä eteen. And the psalmist changed his mind. Ja psalmin kirjoittaja muutti mielensä. He said, sorry Lord. Anteeksi Herra. Thanks for all the problems. Kiitos kaikista ongelmista. Thanks for all my problems. Kiitos kaikesta köyhyydestäni. Excuse me that I shouted so loud. Anteeksi, että huusin niin kovasti. I thought my feet were slipping. Luulen, että minun jalkani ovat liukkaalla. I see I'm standing on the rock. Mutta huomaa, että minä seisonkin kalliolla. And
those other fellows, they're slipping into hell. Ja noisten toisten kaveritten jalat luistavat helvettiin. Yeah, we need to understand that, friend. Meidän tarvitsee ymmärtää tämä, ystävät. We need to understand it carefully. Meidän tulee ymmärtää tämä huolella. And then when difficulty or sickness comes. Ja kun tulee sitten vaikeus ja sairaus. We won't start kicking the devil. Me emme ala potkia paholaista. When may be kicking father. Saat olla olemmekin potkimassa silloin isää. Why do we get so fussed up about the devil? Miksi paholainen yleensä niin paljon valtaa mieltämme? Oh yes, when we're in a warfare, we know who our enemy is. Kun me olemme sodassa, tiedämme tietysti, kuka on vihollisemme. Tuesday we were in a warfare. Tiistaina kävimme sotaa. A warfare situation. Se oli sota tilanne. And so we went right against the enemy. Ja niin menimme suoraan vihollista vastaan. Because we had our facts clear. Koska meillä oli tosiasiat selvänä. But we get sick. Mutta kun sairastumme. Is it God? Onko se Jumalasta? Well, why not give him the opportunity to speak, friend? Miksi emme antaisi hänelle tilaisuutta puhua? He may have a blessed purpose for us. Hänellä voi olla hyvin siunattu tarkoitus elämäämme. I say, well, yes, yes. I may just say, hän saattaa sanoa, minä annoin sinun tulla sairaaksi. What did you do that for? Mitä varten? I've been trying to talk to you. Olen yrittänyt puhua sinulle. You won't give me time. Mutta et anna minulle yhtään aikaa. You won't wait on me in the way. Et viivy edessäni sanan ääressä. You won't let me talk to you in prayer. Etkä anna minun puhua sinulle rukouksessa. Could you say a few things with that empty head instead of pouring out your heart? Koska sinä sanot muutamia asioita tyhjästä päästäsi, mutta et avaa sydäntäsi. What else could I do? Mitä muuta minä voin tehdä? I'm putting you to bed for 2 weeks. Panen sinut vuoteen omaksi 2 viikoksi. And if you want to come out in 2 weeks. Haluat 2 viikon päästä ylös. Well, just listen. Niin kuuntele minua. Well, I'll have to make it 4 weeks. Tai minun täytyy jatkaa aikaa 4 viikkoon. Oi voi. Boy. It could be father saying that. Isä saattaa puhua näin. Yes, I'm so glad with this woman. Minä olen iloinen tästä naisesta. But been through desperate trouble. Joka oli kulkenut äärimmäisten ahdistusten läpi. Lost her husband and her 2 sons. Menettänyt miehensä ja 2 poikaansa. And now lost 1 daughter-in-law. Ja nyt menettänyt vielä 1 miniöistään. And she's able to say. Hän kykenee sanomaan. The Almighty has dealt bitterly with me. Kaikki valtias on antanut minun kokea katkeria asioita. Not the devil. Ei paholainen. It's God who's dealt with me. Vaan Jumala on minua näin käsitellyt. Now, would you understand this principle? Haluatko ymmärtää tämän periaatteen? Every time you think it's the devil, joka kerran kun ajattelet, että kyseessä on paholainen, you put yourself in great danger. Asetat itsesi suureen vaaraan. Because if it's just the devil, sillä jos se on vain paholainen, then it's not your fault. Silloin se olisi sinun syysi. Then the last thing you would think about is repentance. Niin silloin viimeinen asia, mitä ajattelisit, on parannus. You see, the way through with God is repentance. Katso, tie voittoon Jumalan edessä on parannuksen kautta. Whom he loves, he chastens. Sieltä hän rakastaa, sitä hän kurittaa. When did you last have a good hiding from God? Milloin sait viimeksi kunnolla selkään Jumalalta? Because this is the biggest assurance of God's love. Tämä on suurin vakuus Jumalan rakkaudesta. Not the blessings. Ei siunaukset. No, the rich get that. Rikkaat ovat sellaista. The godless experience blessings. Jumalattomat kokevat siunauksia. I ask you again. Minä pyydän jälleen, kysyn. When last did you get a real hiding from God? Milloin viimeksi sait kunnolla selkääsi Jumalalta? Lord, what are you doing? Herra, mitä sinä teet? I'm just causing you to grow up. Minä kasvatan sinua. I'm delivering you from your own stupid ways. Vapautan sinut omista typeristä teistä. I don't want you to stay a child forever. En halua, että olet aina lapsi. And the harder he hits, ja mitä kovempaa hän lyö, it means the bigger you're getting. Se merkitsee, että itse isommaksi kasvat. Jesus herrally, eikö niin? You don't smash babies around the ears. Ei vauvoja lyödä ympäri korvia. Hey, they're too small for that. Ne ovat liian pieniä siihen. But when they've grown up, you know. Mutta kun ne ovat kasvaneet. 13, 14, 17. 13, 14, 17. 18, 19. 18, 19. Well, then you can really do it, you know. Silloin voit todella antaa. Amen. And whom he loves, he chastens. Ja siltä hän rakastaa, sitä hän kurittaa. It's God's way, then. Se on Jumalan tapa. And if we say, jos me sanomme, the devil's doing it. Paholainen sen tekee. See how the devil's caught you. Katso, miten paholainen on saanut sinut ansaan. While you're blaming him, kun hän syytät häntä, he sits there rubbing his hands. Hän istuu siellä ja hieroo käsiään. And he says to his little, ja sanoo pikku demoneille. Yeah, look at that stupid. Katso tuota tyhmää kristittyä. Can't even see what his own father's doing. Ei edes tunne sitä, mitä oma isä sille tekee. Lord, your kids are pretty dumb. Herra, sinun lapsesi ovat aika tyhmiä. Why do you save such stupid people? Miksi nämä noin tyhmiä ihmisiä pelaa? You've beaten them.
Sinä annat niille selkään. And they think it's me. Ne luulet, että minä sen tein. And he loves the advertisement. Ja hän rakastaa tätä saamansa mainosta. Because he says yes. Yes, that's right. Hän sanoo aivan niin. It's me, all right. Minä se olen. They get the preacher in the pulpit. Ja niin tulee saarnaaja puhumaan. And he confirms it. Ja hän vahvistaa sen vielä. Any sickness, that's from the devil. Kaikki sairaus on paholaisesta. Anything wrong, that's from the devil. Jos jotain menee vikaan, se on paholaisesta. And the devil says, that's right, boy. Paholainen sanoo, hyvä poika. Give it to him. Anna sitä niille. It's all a big lie. Se on kaikki suuri valhe. Teach them the lie. Opeta heille valhet. Amen, keep their eyes on me. Aamen, pidä heidän katseensa vain minussa. Because while they get their eyes on me. Ja niin kauan kuin ne minun katsovat. They can never see their father. Eivät koskaan näe isäänsä. And I'll tie them up. Minä sidon heidät. And I'll get them into my prison. Ja vien heidät vankilaan. I went out full, says Naomi. Naomi sanoo, minä lähdin rikkaana. And the Lord has brought me home again. Mutta Herra antaa minun palata. The Lord has brought me home again. Herra on tullut minut takaisin kotiin. We were slow to listen. Me olemme hitaita kuulemaan. I went out in one piece. Minä menin täältä ehyenä. I come back many pieces. Nyt tulen palasina. I come back empty. Tulen tyhjänä. Hallelujah. Well, that's what Father was doing, sis. Näin isä oli toiminut. She was full, right? Hän oli kyllä rikas, täynnä. When she went out. Kun hän lähti. Full of self. Täynnä itseään. Full of worldliness. Täynnä maailmallisuutta. Full of ambition. Täynnä kunnianhimoa. She's come back empty. Nyt hän on tullut takaisin tyhjänä. Ready for a new work of God to be done. Valmiina Jumalan uudelle työlle elämässä. Shall we pray? Rukoilemme. Give us ears to hear, please, Lord. Herra, anna meille korvat kuulla. Give us eyes to see. Anna meille silmät nähdä. Give us hearts to understand. Anna meille sydämet ymmärtää. Thank you that you put your spirit in our heart. Kiitos, että olet pannut henkesi sydämeemme. The Christ, Father. Hengen, joka sanoo Isä. We're so grateful about that. Me olemme siitä kiitolliset. And we want to see you as our Father. Ja haluamme nähdä sinut Isänä. And even if the devil does attack us. Ja vaikka paholainen hyökkääkin. We want to just remember tonight. Haluamme muistaa tänä iltana. Nothing can touch us without your permission. Ei mikään voi koskettaa meitä ilman sinun lupaa. So that even if the devil does attack us. Niin että vaikka vihollinenkin hyökkää. We have no business with him. Meillä ei ole mitään asiaa hänen kanssaan selvitettävänä. If he got permission from you. Jos hän on saanut luvan sinulta. Then we want to seek you. Niin me tahdomme silloinkin etsiä sinua. So that you take away that permission. Niin että sinä poistat siltä sen luvan. Help us to be Christ. Auta meitä olemaan Kristuskeskeisiä, Jumala. Help us to be Father-centered. Auta meitä olemaan Isäkeskeisiä. You said our fellowship's with the Father. Sinä sanot, että meillä on yhteys Isän kanssa. And his son Jesus. Ja hänen poikansa Jeesuksen kanssa. Well, bring that focus into our lives. Tuo tämä keskipiste meidän elämäämme. Deliver us from some of the kindergarten doctrines that are just lies. Ja vapauta meidät lastentarhaopeista, jotka ovat valheita. Oh God, you didn't bring us into paradise. Et sinä, Herra, tuonut meitä paratiisiin. Not yet. Ei vielä. Kiitos, Herralle. In fact, you're not bringing us into paradise. Et ole viemässäkään meitä paratiisiin. You're gonna bring us into your eternal presence. Vaan viet meidät iankaikkiseen läheisyyteesi. And no paradise is as good as that. Eikä mikään paratiisi ole niin hyvä kuin se. Paradise surely is something of itself. Paratiisi varmaan on jotain itsessään. You're not bringing us into that. Mutta et vie meitä sinne. You bring us into something where you are all and in all. Vaan viet meidät jonnekin, missä sinä olet kaikki. Kaikissa. Well, help us to get the vision now, will you? Auta meitä omaksumaan tämä näky nyt. Please, Lord. Todella auta, Herra. Thank you for listening to us. Kiitos, että kuulet meitä. Amen. Amen.